No, vähän jaa, se käsi nousee, kyllä. Joo. Mä katsoin kanssa aluksi, että ihan normaali tilanne oli kyllä. Itse katsoin näin, mutta kyllähän siinä ihan selkeästi kyynärpää nousee. Kyllä, kyllä. Aivan päivänselvä, päivänselvä, 2+10. Joo, joo, ihan täysin oikea rangaistus. Siis nopeasti sen tilanteen katsomaan, että miten se niin kuin noin dramaattinen oli. Mutta kun hidastuksesta katsoi, niin joo, kyllä, se ihan selkeästi kyynärpäällä vetää poskeen. Ja 2+10 ihan ansaittu rangaistus. Kyllä, nopeasti näytti jo, että se tuli selkä edellä ja siitä olisi lähtenä, mutta kyllä hän tuosta näki selkeästi, että kyynärpää siihen. Joo, tässä näin. Aivan päivänsä, aika rumaakin. Oli kyllä ilkeän näköinen, toivottavasti ei sattunut. Joo, voisi jopa sanoa, että nyt selvisi vähällä Henri Lindman.